Teräs MC täällä ja Susi Ykkönen tietenkin. Ja tervetuloa Minecraft juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 9. päivä ja uusi tehtävä odottaa. Ai että mikä tämä tässä on? Hyvä kysymys. Juhannusta varten on meillä täällä valmistunut uusi vesihyppytorni. Homman nimi on näytösveteen hyppy. Joo, otetaan vähän vauhtia. Ja juuri noin. Hyvä suoritus Susi Ykköseltä. Veteen hyppy vesihyppytornista vaatii monipuolista lihaskuntoa, mutta tärkein valtti on tietenkin hyvää tekniikkaa. Ja nyt on Teräksen vuoro. No nyt pitää keskittyä. Rauhallisesti vaan. Meillä ei ole minnekään kiire. Ja hyppy. Mäkin onnistuin. Kuten ehkä huomasitte, Teräs ja Susi Ykkönen ovat erinomaisia voimistelijoita. Molemmat saivat täydet pisteet suorituksestaan. Mitä saamme sitten palkinnoksi? Arvoisat katsojat, palkinnoksi saatiin kamala vesiämpäri. Loistavaa! No, vietään se kamala ämpäri kuitenkin omalle paikalle. Voi kauheeta, kamala ämpäri. Voi vitsi! Niin. Joo. Kiitos kamalasta ämpäristä. Asetetaan siis tuo kamala ämpäri omalle paikalle. Tämäkin vaatii keskittymistä. Haaste on suoritettu. Keskikesän juhla on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta. Katsotaan kuuta. Joo, ei muuta kuin näkemiin.